Tämä on Turun satama, Siljalainin terminaali. Aiemmin näillä leveyksillä ei ole tavattu tätä kasviravinnolla elävää ihmistyyppiä. Lajin edustajia on havaittu pääasiassa isommissa kaupungeissa, joissa ravinnonsaantimahdollisuudet ovat olleet suotuisammat. Hiljalleen ravintosaantimahdollisuuksien parannuttua ja monipuolistuttua myös lajin levinneisyysalue on lähtenyt kasvamaan. Uteliaimpia lajin edustajia onkin havaittu jopa merellä. Uusi elinympäristö tuo haasteita tälle melko aralle ja epäluuloiselle lajille, mutta se on kuitenkin nopea sopeutumaan. Vegaania eli Hummus sapiensia on vaikea erottaa sukulaislajistaan Homo sapiensista. Joitakin selkeästi havaittavia poikkeamia kuitenkin on, kuten isot taskut, jotka ovat kehittyneet vegaaneille rajallisen ruokatarjonnan vuoksi. Näihin taskuihin Hummus sapiens kätkee muun muassa siemeniä ja pähkinöitä hätätilanteiden varalle. Nykytilanteen valossa voi toki olla, että taskut ajan saatossa pienenevät tai jopa surkastuvat täysin. Ympäristö on alkanut vastata tämän lajin tarpeisiin ja nykyään Hummus sapiens saa vatsansa täyteen jopa merellä. Aluksesta riippuen on lajille tarjolla erilaisia tahnoja, lämpimiä ruokia, kylmiä lisukkeita, jälkiruokia ja tietysti hummusta. Jos Hummus sapiens jää vielä nälkäiseksi, saattaa se uskaltautua kysymään lisäravintoa laivan henkilökunnalta. Rohkeus palkitaan. Laji on sosiaalinen ja jakaakin reviirinsä mieluusti muiden eläinlajien kanssa. Hummus sapiens tuntee luonnollisesti olonsa kotoisaksi vihreällä alustalla ja saattaa jopa hieman villiintyä vihreää nähdessään. Älä siis kavahda kannella piehtaroivaa vegaania, se on vain iloinen. Hyvää merimatkaa ja toivottavasti mahdollisimman moni bongaa tämän vekkulin ja harmittoman lajin edustajia reissuillaan.